Eli A-kohdassa keskiarvo tossa, keskihanto tossa, ja mitä se on A-kohtaa ajanut? 53,6 on havaintoarvo. Ja havaintoarvo miinus keskiarvo aina. Zeta tuolle, voi vaikka alaindeksillä, merkkaa alaindeksillä tuonne alakulmaan tälle, että zeta-arvo tuolle alle on, voihan sen kirjoittaakin ihan suomeksi, voi kirjoittaa, että A. A on zeta-arvo, murtolukua siihen, havaintoarvo A-kohdassa se on täräyttänyt 53,6 kilometriä, miinus A-kohdassa keskiarvo 51,2. Ei tarvi yksiköitä, tämä on suhdeluku aina. A-kohan keskiajanta 3,4. Jos unohtaa tämän, niin normaali jakauman haulla löytyy mahdollista sitten. Miten tuo laskettiin? Tämä nyt on Speedcrunch-hommia, kun noita innoittavia desimaalilukuja tuppaa sieltä tulemaan. Niin. Tuo on tuossa ja jaettuna 3,4, niin muistat, että se normaalijakauman taulukko pystyi siihen sadasosien tarkkuudella antaa sen vastaavan todennäköisyyden, eli 705, 8, niin 706, 71, 0,71. Olisi tuo zeta-arvo tuossa. Ja sitten lasketaan zeta-arvo sille P-tapahtumalle, P-mittauspisteessä keskiarvot tuossa ja tuossa. Minttu on ajanut P-pisteessä havaintosta 19,4. Miinus keskiarvo aina, aina sama juttu, keskiarvo 115 tasaan ja keskihanto 8,5. Ja katsotaan Speedcrunchilla, että mitä tästä tulee. Nolla piste viisi kaksi pyöristettynä. Tämmöistä mä saan noista suhdeluvuista. Nyt ne on siihen nollaan ympärille. Verrataan nollaan tavallaan tässä. Kuinka kaukana nollasta ollaan? No jatkokysymys taitaa ollakin tässä just, että vertaappa, että kummassa mittauspisteessä minttu ajoi suhteellisesti kovempaa kuin muu, eli se keskiarvoliikenne. Oletetaan, että nopeus ja jakaumat on samankaltaisia kummassakin mittauspisteessä, eli oletetaan, että ne on normaalia, ne on normaalia kautuneita tämmöisessä nopeusmittauksessa, niin ihmiset ajaa just tolleen. Osaa keräilet tähän aina. Tässä olisi 80 alueen, josta tuli vaan mieleen, kun sanottiin 80 alueen, niin 80 olisi se keskiarvo, osaa kerrottaa siellä on jotakin 55 kilometriä tunnissa. Sitten on vielä mopolaiset siihen lisää rennaa. Sitten osa niin kuin esim. Matikan opettajat niin pyyhkii siellä keskustasta hirveänä kyntiä. No ei sataa koskaan. Ymmärrätte, liikenne käyttäytyy just täältä normaalia tautta. Se on hyvin selkeä. Sitä tarvii olla mitkään matemaatikko tajuaa sen. Niin nyt kysymys taas, että kummassa ajoi suhteellisesti kovempaa, niin taas katsotte isompaa zeta-arvoa. Tuo on hitu se isompi, vaikka tuntus, näin näppituntumalta tuntus, että no saa 15 keskiarvolle, vetää sen melkein 120, että no eikö se ole isompi rike, mut verrattuna tähän. 53 kilometriä 51,2 keskiarvoa vasta, mutta näköjään tuo on isompi niin kuin kauempana normaalista. Eli vastataan tänne P-kohtaan, että koska tähän ei tarvitse laskea mitään, vaan ihan vaan selittää. Omiin sanoin selitätte, että
Mm-hmm.